Laitilan voimailijat ovat toimineet Laitilassa yli 30 vuotta. Laitilan televisio kävi tutustumassa, miten pitää treenata, että saa ison hauiksen. Mikä on LAVO? LAVO on Laitilan voimailijat, joka on perustettu vuonna 1980. Et alku on ollut Laitilan Jysken voimalajaostona ja se on pojat sitten päättänyt siinä vaiheessa, että pistetään oma seura ja sillä lailla Laitilan voimailijat lähtenyt liikkeelle. Onko tämä nyt voimanosto vai painonnosto? No tämä on nimenomaan voimannosto seura, ettei täällä ole varmaan koskaan paino nostettu. Painonosto on niinku eri laji. Tavallaan, että siinä on vain kaksi suoritusta ja voimanostossa on kolme. Kerro tarkemmin, mitä ero niissä on? No, voimanostossa on jalkakyykky, penkkipunnerus ja maastanosto. Ja painonostossa on tempaus ja työntö, niin kuin varmaan suurin osa ihmisistä tietää. Mites kun kisataan, niin millaiset ne sarjat menee sitten? No, sarjat muuttui nytten että mä en muista, onko 52 kilo se pienin sarja. Ennen on ollut 4-8, mutta se on mun mielestä historia. Nämä on nyt uusiutunut nämä sarjat, että ne on mennyt niin kuin kansainväliseksi, että ne on samat nyt sitten joka puolelle. Että ne on ennen ollut vähän niin kuin tasa ja on 5-2, 5-6, sitten on 70, 75 ja näin päin pois. Ne on nyt pikkusen muuttunut, että siellä on ennenkin on ollut 82,5 kiloa, nyt se on 83 kiloa, että ne on vähän niin kuin sillain, näihin muihin lajeihin niin kuin verrattavissa. Ja kisataan ihan nuorista veteraaneihin. Joo, voimanostossa on lisenssi 14-vuotiaana. Sitä aikaisemmin ei voi ruveta kisailemaan, mutta 14 ikävuotta kun on täynnä, niin sitten saa lisenssi. Mites paljon täällä on jäseniä teillä ja minkikässi? No meillä on nyt jäseniä on varmaan 40 ja lisenssinostajia on 10 tällä hetkellä. Noin 10. Että ikähaitari on. Siellä on pari 16-vuotiaasta ja tullut nyt viime vuonna vai edellisvuonna pojat rupeaa treenaamaan ja sitten on Laitilasta on yksi Jerry Aittakari on 17 vai täytyy 18 nyt. Ja sitten loput onkin ikämiesnostajia melkein kaikki sitten, että on plus 40 ja siitä eteenpäin ylöspäin. Vanhin on plus 70 tällä hetkellä. Millainen se on ollut kisataso ja miten laitilalaiset on menestynyt? No, laitilaiset on menestynyt kyllä perinteisesti aika hyvin. Että täällä on ikämiesten maailmanmestaruksia, Suomen mestaruksia, on yleisen sarjan Suomen mestaruksia, Euroopan mestaruksia ollut. Ja en muista, onko yhtä maailmanmestarut tullut, mutta joskus aikana naisissa Vuokko Viitasarja on ainakin ollut maailmanmestari. Hän ei ole monen vuoteen ollut LAVO-jäsenet. Tampereen suunnassa? Niin, siellä päin. Mikä sun historia on? Milloin olet aloittanut ja kuinka paljon olet treenaillut? No, mä aloitin vuonna 1987 ja siitä lähti. Mä treenasin niin kuin ihan aktiivisesti vuoteen 2000 asti. Ja sit se oli viimeinen ikämieskisa, muistaakseni Järvenpäässä. Ja sen jälkeen en ole paljon salilla käynyt. Viime kevään vähän aloitteli uudestaan, mutta sitten Akilles jänne vähän meni tuolla työhommissa ja se loppui sitten taas toistaiseksi siihen, että jos nyt talvella sitten taas innostuisi, että tulee nämä omat kisat nyt, niin sitten se aina hiukan innostaa, niin jos sit sai sitten sen verran irti, että pääsisi saliin tulemaan. Mites toi valmennuspuoli tällä Laitilassa? No täällä on nämä vanhemmat kaverit sitten, jotka noita nuoremmille sitten tekee ohjelmia, että sillä lailla se menee ja osa treenaa sitten vanhojen oppien mukaan itsekseen. En tiedä, kuka tuolla Santosen Timolla nyt ohjelmat tekee, että on Kanttilan Pekka tehnyt vai treenaa jo itse omilla ohjeilla. Mites paljon naisia on mukana? No nyt ei tällä hetkellä varmaan kisamosta ei yhtä. Vai onko toi Hanna Rantala ollut penkkikisoissa nyt? Hänellä on muutama vuosi väliä, että nyt hän oli vissiin. Viime vuonna, tai tänä vuonna oli penkkipunneruskilpailussa, tänne niin kuin kolme lajia. Mun voimanostossa on myöskin täällä oma lajinsa tämä penkkipunnerus, että se on pelkästään tätä penkkipunneruskilpailua. Että semmoinen on, se on ihan maailmanmestaruustasolla käydä
penkkimunnoskilpailu pelkästään tämän kolmen lajin lisäksi. Mitä hienoa tässä lajissa on? No, tässä on varmaan semmoinen vähän semmoinen masokistinen laji varmaan, että haetaan niitä omia rajoja, että mihin asti päästään ja kiusataan vähän tuttuu miestä, niin eikö se silloin mennä aika hyvin. Vähän sama kuin muussakin urheilussa, että haetaan niitä omia rajoja varmaan. Mitäs laitilan tilat on? Nämä ihan riittävät vai pitäisikö tän jotain muutoksia tehdä? No, miltä se näyttää? Nämä on siitä ainakin muuttunut, kun mä olen 80-luvulla täällä joskus käynyt. Joo, parempaan suuntaan. Joo, että on tätä vähän uudistettu ja että viimeksi laitettiin nämä uudet lattiat tänne ja vähän uusittiin tuota nostopaikkaa ja semmoista. Ja uusi väline on ollut pakko hankkia, kun säännöt muuttuu, että pitää olla näitä turvavälineitä ja näitä. Niin, että voi kisoja järjestää, niin tämmöistä, että pikkuhiljaa sitten hankitaan, jos jotain tarvii, niin sitten kaupungilta pyöritään auttavaa kättä, ja onneksi on saatu, että on saatu näitä, ja pitää tämä tila nimenomaan, että tämä on tämmöinen hyvä voimailutila, tämmöinen kellari, niin sopii siihen erittäin hyvin. Mites kun laitilassa on kuntosalitilanne aika huono, niin voiko täällä käydä muutkin, kun kuuluu tähän lavoihin? No, tämä on kaupungin sali, että tämä on niin kuin avoin kaikille, että kyllä tänne saa tulla. Ja ei tämä nyt ihan niin kuin kuntosali vehkeitä on näitä moderneja ja hienoja, mutta tämä riittää kyllä ihan hyvin, että jos vaan haluaa kuntoilu harrastaa, niin voimailupuolella, niin kyllä tämä riittää ihan hyvin. Minkä ikäinen sun mielestä voi aloittaa tämmöisen harrastuksen, jollei nyt heti rupea niin kilpailemaan? No kyllä mun mielestä vaikka kuin nuorena, että se vaan se opastus ja sitten täytyy olla vaan puukeppi, minkä ruveta harjoittelemaan. Että se vaan ne perustekniikat on niin kuin kaikki tärkeät, että oppii nostamaan oikein, ettei tuu sitten, jos väärin tekniikon nostaa, niin silloin kun mennään isompiin painoihin, niin silloin niitä loukkaantumisia saattaa tulla, mutta aika vähän on kyllä ollut, että ei täällä munkan aikana niin ei ole niin kuin, onko yksi loukkaantuminen sattunut kisatilanteessa, että on mennyt ristisire poikki polvesta, mutta kyllä niin hyvin pienillä on päästy, että eipä juuri ole mitään isompia. Jotain pieniä venähdyksiä, revähdyksiä aina tietysti tulee urheilla, mutta ei ole mitään sen kummempaa. Että kyllä tämä aika turvallinen laji on, kun vaan muistaa pitää niin kuin vaan ne tekniikat. Ensin opetellaan pienillä painoilla, me lähdetään pienistä liikkeelle ja sitten pikkuhiljaa kasvatetaan, ettei mennä liian äkkiä isoon painoihin. Kyllä se hyvä tulee. Jos mennään nyt vähän eri asiaan, mennään tuon kehonrakennuspuolelle. Eli siellä hyllää hormonit aika kovaa vauhtia. Mikä on tilanne voimapuolella? Pystytäänkö saavuttamaan hyviä tuloksia ilman aineita? No se on, kyllä niin pystytään saavuttamaan. Mä olen itse esimerkiksi ikämiesten SMHP saavuttanut ihan, mutta se on pitkä tie ja se vaati sitten kyllä siltä treenaajalta niin erittäin pitkä pinna ja paljon täytyy tehdä töitä, paljon enemmän kuin jos otetaan kiihdyttimiin, niin silloin se on saada vähän helpompaa. Ja totta kai silloinkin joudutaan treenaamaan lujaa, että ei mitään saavuteta voimanosta puolelle, jos ei se vaati sitten, se on niin kolmella treenaaminen, vaati niin paljon aikaa ja sitä oma tahto, niin Kyllä sitä pystyy vaan saavuttamaan aika paljon, kun se on itsestä vaan kiinni. Vaatiiko se jotain aerobista rinnalle vai onko se pelkästään tätä? Vaatii ehdottomasti, että se perusfysiikka täytyy olla hyvää, muuten ei. Että se on se pintaverenkierron ylläpitäminen, niin se on niin kaiken ajan on. Että jos ei happi liiku, niin ei siellä mitään tapahdukaan siellä lihaksessa. Että se vaan väsyy, että kyllä semmoinen perusfysiikka täytyy olla kunnossa ennen kuin saavuttaa jotain tuloksia. Kyllä muutakin täytyy tehdä kuin vaan puntti nostaa, ettei se pelkästään riitä. Mitä jäseniä haluaisitte lisää tänne? Mikä on se porkkana, millä saatte niitä tänne lisää? No, tämä on hauska ja meillä on hyvä porukka ja meidän kanssa on mukava olla. Ja kyllä se tuo niinku itsellä hyvin semmoista niinku tavallaan niinku semmoista itsetuntoa nostaa tämä voimanosto, ja tämä on hyvä kuntoilumuoto, että vaikka eikä tarvitse kilpailla, mutta tulee tänne ja saa hyvää opastusta, niin sitten on hyvä mennä eteenpäin. Eli onko teillä joku jäsenmaksu tähän? No, meillä on hyvin pieni jäsenmaksu, että olisiko meidän jäsenmaksu 10 euroa vuosi, että vai nousko 15 euroa, mutta hyvin pieni, ettei se ole mikä kynnys. Timo, sä olet hurjas kunnossa. Onko joku kisa nyt lähestymässä?
No nyt on joulukuun 10. päivä, on kaupunginmestaruuskilpailu ja on ne avoimessa samalla, että siinä on molemmat. Siihen tähdätään. Onko sinulla jotain suurempia tavoitteita oikein? No saa nyt katsoa, kun paikka pysyy kunnossa, mutta en tiedä, jos sitä ensi vaikka miehiä lähtisi yrittämään. Sä olet pitkään treenannut. Joo, kyllä sitä 8-luokalla joskus lähdettiin penkkiin leikkimään ja siitä se sitten on innostus lähtenyt. Sä olet menestynytkin aika hyvin, eikö vaan? No juu, kyllä. 2004 tuli sotilaspenkis SM-hoppia ja siitä se sitten alkoi, että Anttilan Pekka sai innostettu mukaan ja sitten 2005 lähdin Pori SM ja siellä oli ensimmäisen ja hoppia ja sitten seuraavan vuoden mentiin ja kultamitali ja sitten pidi välivuoden, kun oli reissuhommis, ettei kerjäs sillä lailla reenaamaan, niin sitten 2008 taas, niin sitten SM ja sieltä kultamitali taas. Mimmonen treeniohjelma sulla on? No 4 kertaa viikossa reenata, että siinä on kova kyykky ja kova veto ja sitten kova penkki ja sitten tuo niinku yksi aerobinen, niin tehdään kaikki ja sitten niinku kevyt penkki on sitten siinä 4. päivän kanssa mukana. Onko se niin, että tämmöisellä kuin kisakaudella on sitten vähän erilainen kuin normaalisti sä treenaa? Joo, että kyllä siinä yleensä sitten, että jos SM mihinkin, niin 16 viikkoa oikeastaan sitten haetaan sitä pitkältä tähtäimeltä, haetaan sitä ja sitten on eri, että kuntokaudelta tietenkin haetaan peruskuntoa ja sitä, että pitkä ja sitten siinä lopussa vaan ruvetaan sitä maksimi hakemaan sieltä. Sillain. Kuinka suuri merkitys on ravinnolla tämmöisessä? No se on tosi tärkeää. Entäs muuten hyvillä elämäntavoilla? No juu, kyllä ne auttavat. Kaikki tietenkin eteenpäin. Että ravinto ja lepo on tietenkin tärkein ruoan kanssa. Eli joka päivä ei voi treenata, vaan pitää palautumispäiviä myös pitää. Juu, totta kai. Ja välipäivin sitten tietenkin käydä vähän purulla höntsämässä ja noin. Et vähän sitä hapeuttokykyä muutenkin. Et. Onko tämmöinen kallis harrastus? No, miten se nyt ottaa, mutta onhan se nyt, jos joka vuosikin uuden varusteen, niin kyllä ne varusteet nyt kaikki tietenkin maksavaa. Et. Ja joku matkat tietenkin on, että riippuu mihin päin mennäänkin. Et. Kyllä mäkin silloin 2006 tein MM tai toi tuloksen ja kaikki, ja mun piti lähteä Etelä-Afrikkaan nostamaan silloin, ja olisi chanssi ollut, kun kaikki Itä-Blokimaa porukka saiva, koko maa saiva kilpailukielon 2 vuodeksi, kun he kärysivät jokainen, niin toi noin. Mut siinä tuli raha vastaan sit, kun matka olisi maksanut ja kaikki varusta ja kaiket. Niin, kyllä se jossain vaiheessa sit tietyissä asioissa maksakin, niin. Mut miten helposti on sponsoreja mahdollista saada tämmösen? No kyllä se aika vaikea täällä päin on, että ei sitä niinku arvosteta täällä, mutta sitten taas tuon Keski-Suomen ja tuolla, niin siellä on. Onhan mun on kilpailuvastustajakin, niin yksikin kun jäi sitten toiseksi, niin silloin oli siihen, että joku maahantuoja rupeaa sponsoroimaan kaikki lisäravinteja, ei se tehnyt enää oikeastaan mitään muuta kuin tätä, että se riippuu ihan, että missä päin asuu ja miten on. Et. Kerro nyt säkin sit, mitä hienoa tässä nyt on? No en mä tiedä, kyllä mä se onko... Kesän rannalla vähän niin, kyllä mä se sit on, että siinä saa sit itse silmäruokka itsestään se toi. Ja aineet, joka päivä haluaa kehittyä tietenkin isommaksi ja isommaksi, että siinä on se, että mikään ei riitä ja voima tarvitsee aina saada lisää, että se siinä on. Mitä sä näistä tiloista tykkäät? No on nää ihan perus, että kyllä nää meillä riittää tähän hommaan. Et. Voitaisko me toi sun hauis nyt mitata? No, kyllä mä sitten. Mittaatko se siihen itse katsoa, kun mä en oikein tarkkaan tiedä, mistä kohdin se kuuluu mitata. En mäkään. Onko se tästä ranteen kohdalla vai? Kuissa se sitten toimii? Oletko sä Veikko hauis? 4-4. 4-4 tasa. Ei hyvin mennä. Ai sun mielestä ei mennä. 50 tähdätä. Kato, kun mä oon kans aika paljon treenailu ja mulla on kans niinku olat aika komiat ja hauis, niin voiko se nyt mitata munkin sit samaa? Joo.
Kato, mä käyn kiristä. 33. Ei paha. Ei ollut todellakaan. Sullakin ravinnossa täytyy olla paljon proteiinia, eiks vaan? Kyllä, se on tärkeä. Ja laitilassa kun ollaan, niin meillä on näitä kananmunia täällä. Juu, mitä paikkaas. Sitten on myös semmonen laitila munavala. Tiedätkö semmosesta? En tiedä. Ennen ei oo kunnon laitilalainen, onko suorittanut munavalan. Aha. Eli tää tarvis syödä kokonaisena. Kuorines päivänäs. Siinä on kato eniten niin. Ai jaa. Saako oksentaa? Joo, mullekin kävi niin.